Action camera rolling. Jonne! Mä kuvaan GoProl, niin älä tuu alastiala. Vähän siivoilla, vieraita tulossa, niin ei siinä mitään, että aletaan hommia vaan. Parasta vapaa-ajan chillailua on katsella Drive to Survive. Tietää. Karsintaviikonloppu tärkein vaihe, eli tukanlaitto. Treenit on mennyt aika hyvin tässä kohtaa, että ollaan saatu sisään hyvää treeniä ja treenin kautta. Eli ihan niin hyvillä fiiliksillä kuortereihin. Rattoisaa. Huhtikuun 5. päivää kaikille. Tänne! Tuliks täysin? No niin, eli quarterfinaalit, eli periaatteessa toinen karsintaosa matkassa kohti Gamesia. Nyt tankataan energiaa koneeseen ja lähdetään tekemään. Hello! Täällä me ollaan. Tervetuloa Espanjaan! Mikä maisema! Ihana treeni leirillä. Kyllä, sit lähdetään kohti ensimmäistä treeniä. Käydään katsoa, millaiset puitteet meillä on. Ja mä kokosin tossa just meidän pyörät siirtymiin varten ja myös meidän huomista pyörälenkkiä varten. Niin, koska tästä on siis noin 2 kilsaa käveltä siihen. Jos edes 2 kilsaa hukattua energiaa. Vamos! Me ollaan saavuttu tänne treenimestoille. Tässä on tää CrossFit. Laitteet ja vermeet on vimotteen päälle, rokuen rigiin ja semihyviä tankoja ja soutukoneet ja muutkin laitteet kaikki kunnos. Meillä on fillarit mukana, löytyy tenniskenttää, löytyy padelkenttää. Tulee olemaan huippu 2 viikkoa kyllä. On mahtunut paljon hyvää CrossFit-treeniä, sit ollaan pyöräilty, uitu, juostu, ollut tosi onnistunut treenileiri. Tällainen pikainen treeniviikonloppu tulossa Rovaniemelle tiimin kanssa. Tämä on vuosia odotettu. Nyt ollaan lähestymässä Lordi-aukiot. Nähdään siellä. Tuolla Rovaniemellä, CrossFit Santasportilla. Meillä on heillä kaikkea kivaa tiedossa. Nyt on just lämmittelyt menossa. Ja treeni tärkeä osuus. Laura Iso-Poussu. Tiukka reenipäivä vaatii tiukat iltapäiväkahvit. Kattokaa kuin hyvin Gymnationin trikoot ja huppari menee tälleen vapaa-ajan asustakin. Oliko kiva olla lounastreffeillä? En nähnyt äkkiä, kun saadaan parkissa. Pari lukusuositusta, jos siellä on lukijoita ruudun toisella puolella. Tää tuli tilallenne. Toivottavasti on hyvin kirjoitettu välillä nää on silleen, että olisi hyvää sisältöä, mutta sitten on ihan huonosti kirjoitettu, niin sitten lukufiilis menee siinä. Mutta katsotaan. Mä just mietin, että onkohan mä muistan, että onko mä tähän kameraan selittänyt yhtään, että miksi mä tänä vuonna päätin lähteä Masters-sarjaan. Mulla oli sellainen, että viime vuonna niin kuin kisojen jälkeen
oli tosi, tosi hyvä, hyvä fiilis siitä, että miten olin saanut koko vuoden treenata. Ja etenkin se, että pääsin gameseihin edustaa Suomeen, niin se oli niinku mulle sellainen iso juttu, mikä on aina ollut tavoitteena. Ja oli hieno kokemus ja sain itsestäni kisoissa irti ja nautin siitä ihan äärettömästi. Myöskin omistin tosi paljon viime vuonna aikaa siihen treenaamiseen ja niin kuin tosi kovalla drivilla vedin niin kuin gamesseja kohti. Sitten aloin miettiä, että no mikä sitten olisi sellainen seuraava etappi meikäläiselle, että mitä mä voisin... Peura! Joo, ajatus katko. Niin, että mikä se olisi sellainen seuraava iso niin kuin, tavoite, jota mä voisin ajatella, että olisi hienoa elämänsä aikana saavuttaa. Tuli sellainen ajatus, että no, kyllä se palkintopallille kapuaminen The CrossFit Gamesissa olisi sellainen asia, jota niin kuin, ei joskus ehkä ajatellut, että voisi ikinä tapahtua, mutta nykyään ajattelen, että voisi tapahtua. Mutta kuitenkin niinku realismin kanssa se ei tuu ole mulle elitesarjassa. Mä oon tällä hetkellä 34-vuotias ja gamesien aikaan mä tuun olemaan 35-vuotias, mikä tarkoittaa sitä, että mä pystyn kilpailemaan Masters 35-39-vuotiaiden kategoriassa. Ja sitten tästä mä sain sen idean, että mä tavoittelen palkintopallille nousua. Tietysti haluaisin korkeimmalle. Ja se on mulla tavoitteena. Kunnianhimoista, mutta välillä pitää olla. Sitten päätin, että tänä vuonna tosiaan Masters-kategoriaan. Työn ja treenin yhdistäminen, niin se ei aina ole helppoa ja välillä se on helpompaa. Myöskin, että riippuu tosi paljon varmasti minkälaista duunia tekee ja siitä duunimäärästä, että itse teen tietysti aika paljon viikossa töitä. Ja välillä on sit niin kun esim. Pää tosi väsynyt siitä työnteosta, että joutuu paljon ajattelemaan ja sit pitää olla tosi läsnä asiakkaiden kanssa ja näin, niin se kuormittaa niin kun omalla tavallaan aika paljon välillä. Kyllä sen niin kun treenin ja työn saa varmasti yhdistettyä. Että sit vaan pitää hyväksyä se, että vähempi treeni niin kun riittää ja pitää riittää, että pitää nöyrästi myös hyväksyä se kokonaiskuormitus, että sitä ei voi vaan liikaa puskea sitä rajaa, että muuten kaikki treenikin alkaa silleen kääntyä vasta tarkoitusta vastaan. Mut sit kun elämässä on kaikkea muutakin, että kuten kaikki ihmissuhteet, parisuhde, ystävät, kaverit ja perhe. Itselle ainakin silleen tärkeitä ja ne on semmosia voimavaroja, että se on silleen omalle mielelle sellaista duunista palauttavaa aikaa ja sitten välillä tuntuu, että niihin ei riitä niin paljon aikaa kuin haluaisi. Ja se on ehkä semmoinen asia, mistä välillä potee vähän huonoa omaa tuntoa. Ja mun mielestä on välillä ihan ok jättää treeni tekemättä ja mennä kavereiden kanssa tekemään jotain kivaa, koska se on myös sitä kokonaiskuormituksen hallintaa niinkin päin. Ketäs täältä löytyy? Täältä löytyy tuttuja. Petteri on parkin päällä. Viime treenaa jo. Täällä hiki päällä. Hei. Minä olen okei. Mä oon myöhässä vartin. Herra, jolla ei ole aikataulua. Mä oon pahoillani, mut hei, kattokaa. Luvattu ja tehty. Petterille terveisiä ja Jarmolle terveisiä, niin täällä on meidän Raili. Raili hoitaa meidän kotityöt. Hieman harmittaa, että mulla ei tänä vuonna toi jokavuotinen Open 5-projekti kesken hieman ja saanut tehtyä sitä loppuun asti. Nyt jäi nyt julkaisematta. Ehkä tää materiaali käytetään sitten ensi vuoden kappaleeseen.
kyynelet huomiseen. Ei kukaan säästetään kyyneleet ensi vuoteen. Ihana keskiviikkoilma täällä. Oon just lähdössä kehonhuoltoon ja kahvi mukaan tietysti autolla hurastan tästä Espoosta olariin. Kehonhuollossa on tullut käyty kerta viikossa ja vuoden ajan. Tämä on kyllä fiksua. Hilda, kuinka monen kilo lisäpaino meillä on? 13. Mutta sitäkin liikkuu vasemmin. High five! Woo! Tää on nyt aika tälleen perusmeikäläisen arkipäivä tai arkiaamu. Eli mä kävin ekaksi tekemään tossa omat treenit, aamun laiteintervallit, assault bikeilla, soutulaitteilla ja hiihdolla. Ja kävin suihkussa ja sit nyt mä jään tästä suoraan valmentaa. Hyvä jät! No niin, aamurutiinit, aamupalan tekeminen käynnissä. Ihan perus aamupala, ehkä vähän tuunattunut nyt kun on kisapäivä, niin tulee syöty vähän enemmän kuin normaalisti ja ehkä enemmän hiilaripitoista, jotta sit jaksaa kisapäivän hyvin. Et mulla on aika usein kisojen aikana silleen, että ei maistu kauheasti normiruokaa ja ei saa semmosia määriä syötyä, mitä kuluttaa, niin pitää sit kompensoida sitä aamulla ja snäkien kautta. Ensiksi teen aina aamukahvit, tupla espresso, nyt sen sopii taidaan nauttia amerikaanon. Looking good. Semivahva amerikaano, just the way I like it. Puuro mansikoilla, saatan laittaa nokareen hilloa. Ja sit mä teen smoothien. Menee helposti alas ja saa pakattua paljon energiaa ja kaikkea tarpeellista. Yksi banaani. Vähän proteiinisheikkiä. Mulla on siellä vähän kreatiinia joukossa jo. Lisäksi vähän kauraa. En tiedä kuinka paljon. Menee varmaan desilitran verran. Vähän hunajaa. Saadaan vähän lisää energiaa. Saksanpähkinöitä. Korkki kiinni. Raindaus. Toimii. Arkena niin kuin mun ruokailut on aika semmosia tavanomaisia, eli semmoista perusarkiruokaa, leipää, puuroa aamuisin tai iltaisin. Mä oon sillain tietenkin tietoinen siitä, että minkä verran mä syön ja minkä verran suunnilleen mulla on makroja siinä ruuassa, eli minkä verran on hiilaria, proteiinia, rasvaa ja niiden suhde toisiinsa. Mä en siis punnitse mun annoksia, mutta mä kuitenkin pystyn niin kun koostamaan ne annokset siten, että mä tiedän suunnilleen, minkä verran siinä on mitäkin. Mä sain tämmösen aha-elämyksen viime syksynä Gamesien jälkeen, kun mulla alkoi voimakausi treeneissä ja sit coachi sanoi mulle vaan ohjeeksi, että nyt syöt niin paljon kuin jaksat syödä, että hitsi, että mulla oikeasti meni kyllä voimat eteenpäin syksyllä. Ja siis musta tuntui, että mä aloin nukkumaan paremmin, mä oon ollut virkeämpi päivisi, vaikka mä oon yleensäkin aina silleen niin kuin energinen. Ja mun mielestä etenkin hiilihydraatin rooli CrossFitissa on tosi tärkeä, koska nämä lajisuoritukset on kuitenkin aika lyhyitä, milloin me käytetään nimenomaan niitä hiilarivarastoja. Mä herkuttelen totta kai toisinaan ja mä tykkään herkuttelusta, eli en kiellä itseltäni herkkuja ja kyllä tulee välillä vedettyä myös herkkuöverit. Yksi kuumimmista puheenaiheistahan on aina, että minkä laiden irtokarkkimakku kenelläkin on. Suurin osa tällaisista hedelmäkarkeista niin kuuluu syödä tälleen yhdessä jonkun salmiakkikarkin kanssa. Samaa aikaa suuhun. Petteri on löytänyt jonkun karkkipiilon. Loistavaa. Kiitos näistä. Oho. Mun piti kuvaa mun kaikki aamupalat ja kaikki, mutta mulla on mielen koostukana munistia, puurostia, granolaastia, jogurtistia. Kaikesta tollaisesta hyvin perinteisestä, mitä voi kuvitellakin ihmisen syövä. Teen just tässä itselle aamupalaa. Kananmunaa ja vähän sempylöä ja paljon kahvia. Mä teen tässä just lounaaksi tortillaa. Ehkä yhtä lemppari arkiruokaa ja oi nam! Kyllä kelpaa tulla treeneistä kotiin, kun isäntä on valmistanut
peuran paistia. Keitän tosta vielä tagliatellet ja sitten on sienikastike. Tällainen pikku gourmet ruoka tälle keskiviikkoillalle. Shanghai taco. Healthy version. Siellä on täytteet. Ja tää on tämmönen, mitä ei arkena kerkee. Ja lopputulos. Niin on. Ruokaläjä. Keittiös mä oon saanut safkat tehtyä ja kohta lähtee toi tosta. Sieltä vähän elektrolyyttiä, kreatiiniä vielä nassuu. Ja... Noin. Pepiltä myös terveiset kameralle. Tehdään tortilloja. Tää on ihan tavallinen keskiviikko ilta. Voisi sanoa, että melkein joka viikko kerran viikossa on tortillapäivä. Sitten yksi kerta tossa noin, niin Jonne oli silleen, että tehdään itse nää lätyt. Vaatii vähän vaivaa, mutta se on niinku 100 kertaa parempaa kuin... Se on vörtti! Kyllä kelpaa, ei muuta kuin syömään. Näet sen ilmeitä, kun se kyykkää. Onneksi itsellä kulkee täydellisesti. Saatiin viisi lajia. Meillä on kolme aikaikkunaa, joiden ennen me pitää postata lajit. Saa tehdä missä järjestyksessä vaan. Täällä on kaksin kappalea uutta köyttä katossa tarpeeksi korkealla. Pientä haastetta aina näissä online-karsinnoissa, että saadaan setupit kuntoon, mutta kyllä meidän iistillä kelpaa. Ollaan teippailtu ja mittailtu koko päivä noita setuppeja tonne salille suunniteltu, että missä kohdassa tehdään mikäkin laji. Me viime vuodesta opittiin jo semmoinen hieno kaava, että me tehdään siitä suorituksesta semmoinen tilaisuus, että ilmoitetaan missä tehdään ja on silleen yleisölle avoin, että sit saa hyvää energiaa aina, kun se on jengiä kannustamassa. Ja... Olemme saapuneet tiimi CrossFit Portin päämajaan. Siinä on yksi torvelo ja Urpo ja Turpo vielä puuttuu, mutta nekin ei ne taida tuolta vielä tulla, mutta... Hyvää perjantaita ja kisapäivää. Me lähdettiin Jonne ja Pepin kanssa pyöräilemään kotoa. Täällä on ihana auringonpaiste. Pyöräillään salille. Mulla on sähköpyörä ja koiramoottori. Nythän me täällä ollaan jo salilla. Nelli, Nurmi, CrossFit Games, Turku, Quarterfinals, workout number one. Go, go! Muima, testi, ykkösmaksimit, rinnalleveto, penkkipunnerus ja valakyykky. 30 minuutin aikaikkunassa saa kaikki kolme. Lajien välit on mennyt enimmäkseen tälleen. Ruokaa ja kompressio.
pahin mahdollinen niin kuin uusinta lopputulos on se, että mä tein sen saman saatavan tuloksen siinä uusinnassa. Ja lähdin silleen vähän varmistelle, mut siis ihan jäätävää. Leaderboardilla oltiin 103. sen ensimmäisen päivän jälkeen. Ilmeisesti viivajuoksu maistuu, että mulla oli siinä tosi hyvä tulos ja mä nousin sitten kakkospäivä jälkeen leaderboardilla siellä 46. Loistavaa! Yes, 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 yes. Oksettaa! Oksettaa, koska sen tulee sattumaan. Go! Päivä aloitettiin tommosella, tää on vähän tommonen voimanopeuslaji. Se meni hyvin. Toisena lajina tehtiin jamppelilungeja ja käsillä kävelyä ja suhteellisen napakka. Siitäkin ihan hyvä onnistuminen kaikilta. Burpeeta ja viivajuoksua suhteellisen isoissa määrin. Tämäkin ihan ok. Ihan suhteellisen hyvä onnistuminen. Liinis. Itse asiassa tein 1 kilon ennätyksen. Otin 166 kiloa. Koitin 170. Ei ollut tarpeeksi hyvä nostoja, että olisi pystynyt pysäyttämään ylös. 145.5. Penkki kulki ihan tosi hyvin. Se jäi nyt vähän 3,5 kiloa enkastaa. Niin kuin mä vähän osasin odottaakin, että OHS ei ollut vielä omalla tasollaan. Olkapääleikkauksen takia. Siinä mä jäin kyllä enkastaa aika paljon, 18 kiloa. Meitä oli niin iso jengi tekee sitä lajia. Me mentiin salilla 12 ja mä aloin tekemään sitä lajia 5:ltä, että se oli semmoinen 5 tunnin kevyt lämmittely. Hello! Hello! Kello on 8:10. Night Rider. Yes. Jonne Koski doing the quarterfinals. Yeah. Event number 5, representing Finland. Mä olin valmis. Aloin katsoa mun videoa ja mä huomasin, että tiedätkö mikä ei näy tätä? Mitä? Kello. Standardeissa tosi selkeästi sanotaan, että kello pitää näkyä. Eipä siinä mitään. Mä olin päättänyt jo, että me halutaan tehdä nämä lajit pois tänään. Mitä sä teet huomesta? Mä lepään, mennään pelaa varmaan vähän padeliin ja juon paljon kahvia. Ja mun eka yrityksen jälkeen varmaan 10:30 illalla. Mä lepäsin joku 1,5 tuntia, 20 minuuttia ja menin nopeasti uuden lämpään ja otin sit uuden yritykseen ja nyt katsottiin vaan 5 kertaa varmistaen, että kaikki kamerat ja kaikki on varmasti oikein ja kaikki näkyy. Ja sitten tein sen sit uudestaan siinä pois kofeiinin voimalla ja sain parannettua vielä 2 sekuntia ajasta pois toisen yrittämään. Kilon kierto tapahtuu ja se on nyt tehty. Yes. Third attempt is 365 pounds. Totaali ja sitten ykköslaji tehty. Molemmat meni hyvin. Ja nyt olisi sitten laji 2. Toimin koekaniinina. 40 vielä pidempi. Tanssii ehkä pätkii 3 osaa ne OHS. Nopeiltaan voi.
workout happen. Cool. Vaikka siinä oli omia haasteitaan sen kisaviikon lopun aikana ja sitten ylipäätään niin kuin tuossa aikaisemmin keväällä valmistautumisen kanssa tähän vaiheeseen, niin loppujen lopuksi kisaviikonloppu meni kyllä suunnitelmien mukaan ja hyvin ja pystyn olemaan ihan tyytyväinen siihen omaa suorittamiseen. Seuraavassa vaiheessa ei tarvitse enää teippailla itse niitä lattioita. Tästä on hyvä jatkoa ja tiedän taas mitä treenata ja miten valmistautuu kohti semifinaaleja. Siellä sitten vasta saadaan games-paikat. Toiseksi vikat juokset, Petteri sanoi, että kato Lauraa. Ja sit se jatkoi, että se kerkee niissä purpeissa rintamaa. Ja mä ajattelin, että mitä mä katon Lauraa, kun se irvistää tuossa. Niin, ja siis tarkoitin, että seurataan tahtia, että pysytään kaikki siinä rinta yhtä aikaa maassa. En silleen, kato nyt tota Lauraa. 3, 2, 1. Meidät käsky hukkuu yhtä.